kahlaa aletaan keräämään keväällä, riippuen keväästä huhti-toukokuussa. Silloin kun lumi alkaa sulamaan maasta ja mahlaa voidaan kerätä aina siihen asti, kunnes lehti puhkeaa. Ja mitä tarvitaan mahlan keräykseen? On porakone. Me ollaan käytetty 12 millin poraa. Ja keruostia, mikä se mahla tulee. Ja letku, mikä soveltuu elintarvikekäyttöön. Puurunkoon siis porataan reikä. Ja katsotaan, että sitä puurungosta tulee kaikki sahanpuru pois. Ja sitten tämä letkullinen astia laitetaan tänne puun runkoon. Silloin kun on hyvin aurinkoinen kevätsää, niin sitä mahla-astiaa voi peittää vähän lumella. Ja on myös tärkeää, että se mahla-astia sijaitsee sen rungon varjossa, jolloin se ei saa niin auringon lämpöä, koska mahla pilaantuu kauhean helposti. Mahla-astia tulisi kerätä vähintään kerran päivässä, ja jos on aurinkoisia ilmoja, niin silloin jopa 4 kertaa vuorokaudessa. Mahla säilyy jääkaapissa 1 vuorokauden, mutta sitä voi pakastaa, missä se säilyy sitten kauemmin aikaa. Mahlahan on suurimmaksi osaksi vettä, 99% on siitä vettä. Sitten se sisältää pikkusen sokeria, fruktoosia ja glukoosia, ja myös jonkun verran kivennäisaineita, ja esimerkiksi C-vitamiinia on siinä myös pikkuisen. Ja se on erinomainen janojuomana, sitä voi käyttää ruoanlaitossa tai leivonnassa, siitä voi keittää kahvia. Joo, ja nykyään kun on näitä kaikenlaisia sodastream-laitteita ja muita, niin tätä voi myös koittaa kuplottaa sille. Mahlaa voidaan käyttää myös metsätaloudessa, eli mikäli on hyviä elinvoimaisia rauduskoivukoita, niissä voidaan valuttaa mahlaa jopa 10 vuotta. Siitä saadaan lisää tuottoa sille koivikolle. Keruoikeudet voi myös vuokrata. Ja mahlapuut kelpaa ainakin kuituun ja energiapuuksi sen valutuksen jälkeen.